kirjaston allet. Touhua toimistossa. Tuolta kuuluu jotakin. Työnteon ääniä. Kurkataanpas, kuka siellä on. Yes. Yes. Thank you for calling. Okay. Yes. You. Bye. See you. Että pätkähti. No niin, kiva kun soitit. No mikäpä se on asia sulla? Jaa. Sillä lailla. No, elä hättäile. Kyllä me tämä hoidetaan. Niin, selvä. Ollapa yhteydessä. No niin, hei. Lehtisalin lumo. Lehtilukusalissa täytyy olla huomaavainen. Eikö täällä saa kovin kovasti metelöitä? Sehän on selvä. Joo. Kaksi oikein kolme nurin langan kierto. Pyyhdin laittaminen kakulle. Mallasin ylsyä ja väänin takampi akselin päähän. Väätimen varsin nojasi luonnostaan auton apurunkoon. Starttasin varovasti. Paukahdus. Pultti oli yhä kiinni. Seuraavaksi starttasin rohkeammin. Kolahdus. Ja moottori käynnistyi. Sammutin sen saman tien ja menin katsomaan. Pultti oli irti ja lepäsi siististi auton vieressä. Pistojen ompelu on mielenkiintoista. Hienoja autoja. Ford Thunderbird. Taustalla kustomointia odottava 1940 avopontiak. Hiivi hiljaa varpailla, hiivin allen tassuilla. Hiivi hiljaa, sh, nallen tassuilla. Mur, sh.
Hiivi hiljaa varpailla, hiivin nallen tassuilla. Hiivi hiljaa, shh, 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 nallen tassuilla. Mur, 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 shh, shh, shh. Mur, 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 shh, shh, shh. Mur, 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 shh, shh, shh. Mur, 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 shh. Kuvaus ja editointi, Mari Hannula ja Heidi Tuikka, Kajaanin kaupungin kirjasto. Esiintyminen, Elina Kilpeläinen ja Kati Tuulenkari, Kajaanin kaupungin varhaiskasvatuksen Silmu.